Syöpään sairastuminen vaikuttaa parisuhteeseen monella tavalla. Toki parisuhteen vuorovaikutukseen ja hyvinvointiin vaikuttaa tosi monet muutkin asiat. Se, millaisessa elämäntilanteessa yleensäkin ollaan, onko perheessä mahdollisesti lapsia, minkä ikäiset lapset on, onko lapsista ehkä jotain huolta. Ja yleensäkin se lähipiiri, onko meillä sellaista verkostoa, joka pystyy olla tukena siinä ympärillä, tai onko meillä ehkä siitä lähipiiristä muutenkin huolta. Perheen taloudellinen tilanne, työtilanne, vanhempien mahdollinen opiskelutilanne, kaikki nämä. Toki parisuhteen vaihekin vaikuttaa. Onko meillä niin, että me ollaan jo sellaisessa kumppanuusvaiheessa vai etitäänkö vähän sitä, että miten ollaan erillään ja yhdessä, minkä verran me tarvitaan sitä läheisyyttä, minkä verran me tarvitaan sitä omaa tilaa ja omaa aikaa. Kaikki nämä vaikuttaa siihen vuorovaikutukseen yleensäkin. Ja kaikki nämä on sellaisia, mitkä aina kun tulee joku kriisi, niin vaikuttaa myös siihen, että miten me lähdetään käsittelemään sitä kriisiä. Se, miten me ollaan aikaisemmin ehkä oltu vuorovaikutuksessa, ei ehkä toimikaan sellaisessa tilanteessa, missä perheessä on vakavaa sairautta. Se sairauden aiheuttama kriisi aiheuttaa meille monenlaisia erilaisia tunteita, ja me reagoidaan niihin tunteisiin sellaisella tavalla, mikä ei ehkä ole meille aikaisemmin tuttua. Ne tunteet saattaa olla tosi yllättäviä ja uusia. Meidän on vaikea ennakoida sitä, että mitä ne meissä aiheuttaa, ja toisaalta sitten, että mitä ne siihen parisuhteeseen ja perheeseen tuo. On tosi hankalaa välillä jakaa niitä tunteita sen kumppanin kanssa, kun ne itsekään ihan saa kiinni siitä, että mitä nyt meille tapahtuu. Mutta sitten tällaisessa kriisin vaiheessa on erityisen tärkeää, että me panostetaan siihen, että kerrotaan. Silloin kun se tuntuu hankalalta, silloin kun ne tunteet on ehkä sellaisia, mitkä mua itsekin pelästyttää tai mua hävettää tai nolottaa tai musta tuntuu, että mä en halua kuormittaa tuota toista vielä entisestään näillä mun tunteillakin. On vaikea ymmärtää, mitä mulle tapahtuu, sulle, meidän parisuhteelle, meidän perheelle, jos me ei pyritä jakaa myöskin niitä hankalia ajatuksia ja tunteita. Koska sen sairauden aiheuttaman kriisin keskellä on erityisen tärkeä jakaa niitä kaikkia ajatuksia, tunteita, kokemuksia, mitä se sairaus meissä herättää, niin silloin on myös tärkeää, että pystytään olla toinen toistemme tukena siinä, tunteiden ja ajatusten jakamisessa, niin että pystytään olla kannustavia kumppaneita toisillemme ja pyrkiä tukemaan toinen toistamme. Sen voi tehdä tosi konkreettisin keinoin. Usein etenkin pitkässä parisuhteessa meillä saattaa olla sellainen ajatus siitä, että me tunnetaan toi toinen jo tosi hyvin. Me ennakoidaan, mitä se toinen ajattelee ja me kuvitellaan ehkä, että me tiedetään, mitä toisen päässä liikkuu tai mitä se toinen tuntee milläkin hetkellä. Silloin kun me puhutaan isoista ja vaikeista asioista, on tosi tärkeää laittaa ne omat oletukset vähäksi aikaa pois mielestä ja keskittyä vaan siihen, mitä toinen sanoo. Mieluummin ehkä kulkee niin kuin askel jäljessä kuin askel edellä niissä omissa ajatuksissa. Antaa tilaa sen toisen ajatuksille ja kuunnella ne loppuun saakka. Se saattaa usein yllättää. Se saattaa siinä kriisitilanteessa yllättää itsekin, millaisia ajatuksia ja tunteet minussa herää. On tosi tärkeää, että annetaan sillä tavalla, silloin kun me käydään tärkeitä keskusteluja, että me keskitytään siihen, että me ollaan siinä oikeasti läsnä. Kannustetaan kuulemaan ja tosi tärkeää, että ei tuomita niitä vaikeitkaan tunteita. Ne kuuluu asiaan silloin, kun perheessä on sairautta. Monenlaisia erilaisia vihansävyisiä tunteita tai syyllisyyden sävyisiä tunteita tai pettymyksen tunteita, yksinäisyyden tunteita. Kaikki nämä kuuluu asiaan. Ja vaikka se tuntuisikin itseltä hankalalta jakaa niitä, niin se lisää silloin sitä luottamusta ja läheisyyttä siinä parisuhteessa, kun me jaetaan just niitä tosi vaikeitakin asioita. Sitten me saatetaan löytää niitä kohtia, että hei, mäkin olen tuntenut noin, mäkin olen itse asiassa tuossa tilanteessa ajatellut just ihan samaa kuin säkin. Ja sitä kautta me pystytään niin kuin kokemaan sellaista turvallisuuden tunnetta. Tähän parisuhteeseen mahtuu myöskin nämä vaikeat kokemukset ja nämä vaikeatkin tunteet.